Kaikille, niin nyt mä kuvaan teille askahtelu-videoita. Eli mä askahtelen siis tosiaan sleisselle riimuja. Ja joo, eli mä tein 4 sleisselle riimuja. Toivottavasti kaikki ehtii tehdä tälle videolle. Niin sen takia mun täytyy vähän niin puhua teille nopeammin ja kuvata alkuun nopeasti. Eli tämmöiselle työhevoselle tai tämmöiselle raskasrakenteisemmalle hevoselle tehdään riimu. Ja täällä on vähän tää harja tässä. Vain vaihtoehto se on perkele. En tiedä, olisiko se ollut vähän parempi vaihtoehto. Älkää välttäkö sapsan saattaa juosta tuolla taustalla. Niin joo. Mut siis täällä tehdään riimu. Täällä voi olla vähän haasteena olla tää kohta tässä. Mutta ei voi mitään, tällaiselle. Sitten tähän tämmöiselle tavallisen kokoiselle hevoselle. Ei se perus ratsuhevoselle niinkuin. Ja tällaiselle tämän kokoiselle hevoselle tehdään riimu tosiaan. Täällä on joku andalusialainen. Olisiko ollut? En ole ihan varma. Sitten tähän ponille riimu. Sitten tähän vielä, ottakaa. Sitten tähän vielä tosiaan vielä varsalle riimu. Ja joo, näille 4 alan tekemään riimua. Sitten mulla täällä nämä kaikki tarvikkeet siis saa Prismasta. Mä näet on noin kohta vähän lähempää ja tarkempaa, mitä te tarvitte. Ja mulla on 2 taktiikkaa, miltä mä teen riimun. Ehkä vasariimun mä teen sille toisella taktiikalla. Mut joo, muistakaa painaa peukku pystyyn, jos tykkäsitte. Ja muistakaa tietää mun kanava tuolta alhaalta tilauksessa. Ja eiköhän lähdetä tekemään ton riimua. Ja mä siirrän tää kameraa tonne päin, että näette vaan, mitä mä teen käsillä. Ettei niinku... Että se kamera tarkentaa muutakin siihen kohteeseen. Vaan mitä mä niinku näytän siinä. Mutta joo, eiköhän mennä tekemään tätä riimua. Ei mä laitan tarvikkeita. Tosiaan, nyt mä oon näitä tarvikkeita, mä en ihan varmaan sitä kameraa vähän parhaassa asennossa, ja toivottavasti tää valo ei heijastu sen pöytään niinku liikaa. Et ehkä niinku, en tiiä. Mut kun mä haluan valoa siihen videoon. Eli, ja kaikki tarvikkeet siis on tosiaan Prismasta, ja nää kaikki on siis omien rahoilla ostettu, eli ei oo mikään yhteistyöjuttu, eli nää kaikki on ihan omien rahoilla ostettu. Eli, sen takia mä ostin Prismasta kaikkia tämmösiä juttuja, että teidänkin on helppo saada tarvikkeita. Eli ekana tällaisia, tarkentaako, tällaisia nauhoja. Nää on tämmösiä, näitä sai myös PG-valkoista ja muita värejä, mutta mä otin tämmöset sinistä ja vaaleanpunaista. Ja tässä on tämmöstä kuvioa, mut nää kyllä leikkaa, niin nää menee kyllä huonoksi, me kuitettiin nää vaikka olisikin. Niinku, eli tämmösiä. Sitten, rautalanka, säkin saa Prismasta, itse Prismasta ostettakin joskus, mut nää mä edun tätä videoa vaikka itse asiassa. Sitten tarvitte ihan perussakset. Minä luitin tämmöset vähän pienemmät, mutta mulla on tämmöset fiskassa etäriä, mikä tämmöset voi rehku ihan tavallisestikin, mutta niinku. Mulla on tämmöset, joo. Noissa pienet on vähän paremmat. Sitten pätkä lankaa. Ei tarvi olla mitenkään kovin paljon, mutta jonkun verran. Sitten te tarvitte pihdit. Ei tarvi olla noin pienet kuin mulla. Mutta no sen takia kätevät nämä pienet, että näillä on parempi kuin noita juttuja, kun ne on sen verran pieniä, niin näillä on ihan hyvä tehdä tälleen. Nämä on joskus ostamaan sen puuilosta, näitä itse kun meidän kaikki omat pihdit on aina hukassa, ne sitten isommat, mitä meillä oli. Niin. Ja joo, jos teidän vanhemmille ei ole, niin enää maksaa kuin 390. Tai jos sinulla itsellä on, niin nämä voi saada halvemmalla, kun mä ostin sen puuilosta. Näitäkin varmasti saa puhutamassa jostain muusta. Sitten mulla itellä on, mä en tiedä onko se halvempi vai mitä, mutta mulla on tällaisia isompia renkaita, nää on jotain uistirenkaita, mutta nää on askat luustettu. Eli nää on 8mm on toi holkasjokoi. Tällaisia, ja sitten mulla on näitä, okei toi on kyllä sama koko kuin tää. Nää on samankokoiset, mutta mulla nyt on nää toiset on lopussa, niin pitää olla sitä uusi paketti. Ja kaikki saa Prismasta, ainakin meidän lähiprismasta. Mutta joo, ja sitten vielä tarvitte kuumaliimaa. Tähän toiseen taktiikkaan ei tarvi kuumaliimaa, mutta tää on ehkä helpompi pitää kuumaliimaa. Nähkyy just tästä. Tämmönen kuumaliima mulla on. Ja jos mä kuvaan sen mun yöpöydällä, niin toivottavasti tulee hyvää videomateriaalia. Ja muutetaan mun huonon, kun tää valo niin osuu tähän. Mut eiköhän ole tekemään. Ehkä mun tässä hakee joku tuoli, minkä päällä voisi istua. Niin, mut joo. Nyt tässä on tarvikkeet ja eiköhän ole. Itse tosiaan nyt tekee tästä vaiheesta, eli mulla on tää hevonen nyt. Eli ihan ekana laitan tää hevonen tähän pöydälle. Ja otetaan tää juttu. Tästä leikataan niin kuin ehkä tämän pituinen pätkä. Näin.
Noin. Nyt mulla on tämän pituinen pätkä, eli suurin piirtein tuo hevosen pituinen. Sitten sen jälkeen me leikataan tämä pätkä kolmeen tämmöiseen ohueseen osaan. Koska tää lanka on sen verran lankaa, ei tää mitään lankaa kyllä oo. No, mutta kuitenkin leikataan tää kolmeen tällaisen ohueseen suikaleeseen. Ja nyt kun meillä on tästä kolme ohutta suikaletta, otetaan tästä yksi suikale. Ja mitataan tän hevosen, kun tämähän pienenee, sit kun liimataan tää. Niin näin. Tuohon turpaan, eli korvasta turpaan, niin siinä on hyvä. Oliks tää nyt hyvä? Näin, eli tosta. Ja sit leikataan toinen samanlainen. Noin, tosta tulee hyvä. Nyt meillä on kaksi sellaista. Sitten sen jälkeen tässä tulee sellainen perinteinen seisriimu, eli tähän ei tule täältä, koska mä ajattelin, että se on haastavan pitää täältä. Ja sapsan juoksen täältä. Sitten sen jälkeen tehdään täältä niskan takaa. Tehdään yksi. Eli noin. Nyt meillä on siis tosiaan kolme pätkää. Ja sitten sen jälkeen tehdään tosta turvan kohtaa, eli vaan tästä päällikohdasta. Eli tehdään tosiaan siis tosta. Mitä tää näkee? Eli tosta kohdasta ja sitten toisella puolella samaan kohtaan. Noin. Noin, nyt meillä on kaikki tarpeeksi. Laitetaan kuumaliima ton pistorasiaan. Ja laitetaan nämä ylimääräiset palaset pois. Eli nämä laitetaan tonne sivummalle. Sitten sen jälkeen otetaan muut. Tää hevonen on sen verran iso, että nämä isommat rinkulat voisi olla enemmän tarpeen. Sitten katsotaan, sovitellaan, että onko nämä paremmat. Tähän menee rinkuloita 4 kappaletta. Noin. Olisikohan nämä isommat rinkulat nyt tässä tapauksessa parempia? Sitten, muistakaa sitten aina liimata nämä oikein päin, ei tule väärin päin. Ne on pikkuisen isoja. Vaan ne vähän liian isoja. No. Laitetaan ne sitten tuonne sivuun. Itse laitan takaisin tänne pakettiin. Ehkä me voidaan kuitenkin laittaa näitä pienempiä. Tässä tapauksessa ainakin. Kun me ei tehdä sitä semmoista erilaista, mistä menee tuolta. Täältä menee, niin silloin käytetään ne pienempiä. Sieltä tuli aika paljonkin. Ja noin. Noin. Sitten sen jälkeen otetaan kuumaliima täältä esiin. Noin, tossa noin. Eli aletaan tekemään. Eli ekana otetaan nämä tämän kohdan palaset. Otetaan noin muut sivummalle. Mikä on toi yksi palanen muuten? Sitten laitetaan tää tästä läpi. Näin. Ja sitten sen jälkeen täältä otetaan kuumaliima. Jos tää on vielä tarpeeksi lämpinen. No ei se kyllä muuten itse asiassa oo. Sitten odotellaan hetki, että toi lämpii. Nyt aletaan. Eli tuohon laitetaan liimaa. Sitten ihan vähän vaatas liimaa. Noin. Ja varkaa sitten, ettei polta sormia tai mitään muitakaan paikkoja. Tällä kuumaliimalla. Näin. Ja sitten laitatte sen vaan noin. Ja vedätte tämän rinkulan tälleen, että se tulee tälleen näin. Näin. No nyt se on siellä. Ja tehdään toiselle puolelle samalla lailla. Näin. Sitten laitetaan tuohon liimaa. No nyt siinäkin on liimaa. Ja sitten sen jälkeen käännetään se. Noin. Syrjetään täältä. Tämä. Näin. Nyt kun teillä on sitten tämän näköinen,
Ja nämä tämmöiset voi leikata näistä sivuista. Näin. Tämmöiset kuumaliiman räppä. Muistaisit aina laittaa ne näin päin, että samoin päin, että se tulee tän hieno, ettei se ole niinku tämmösiä kuumaliiman tämmösiä. Niinku tollasia. Että se näyttää täältä ulkoa ulospäin. Eli sitten kun teillä on tämmönen, tehkää tälle toiselle tämän pituiselle alueelle. Teette samalla lailla. Eli kaksi tällaista pitää siis olla. Ja nyt mä teen tämän toisenkin valmiiksi. Sekä jatketaan. Tosiaan, kun teillä on kaksi tällaista. Ja teidän ei tarvitse muuten tehdä yhtään pidempää. Eli teette siis tästä kohdasta tähän niin kuin normaali pituus, koska nämä lenkit tuo lisäpituutta, niin sille oikein. Siis sitten on, eli mä tein aluksi vähän liian pitkät. Noissa, mutta nyt mä teen niistä sopivan pituiset. Mut joo, ei ne muistakaan siis tähän niin kuin näin. Että nämä rumat on niinku täällä puolella. Tai sillä. Sitten sen jälkeen, kun meillä on tämmönen palanen, otetaan tämä, joka tulee tähän kohti. Tuohon kohti otetaan täältä tämä niskapalanen. Tämän näköinen. Ja me liimataan tämä. Pujotetaan tästä lenkistä. Näin. Ja liimataan samalla tavalla näihin molempiin. Tää tulee sitten täältä puolelta. Näin, mä voin näyttää vielä esimerkkejä. Eli tohon laitetaan liimaa. Noin. Ja sitten sieltä se painetaan kiinni. Näin. Nyt teillä on tämän näköinen juttu. Ja tämä. Ja näin. Kun teillä on tämän näköinen, niin sitten sen jälkeen liimaatte sen sitten tälle toiselle puolelle samalla lailla. Eli ihan selkeä juttu. Sitten kun teillä on tämän näköinen riimu, että se menee niin kuin näin, niin liimataan tämä turvaremmi näistä lenksuista, mikä tässä on jäljellä, niin sitten siitä tulee niin kuin tämän näköinen. Eli tämä liimataan niin kuin näiden kahden väliin. Tämä. Täältä. Näin. Sitten siitä tulee turvaremmi. Eli tällainen. Tämä tulee sitten tästä. Ja joo. Eli tämmönen. Eli nyt kun teillä on siis tosiaan... Nyt kun teillä siis tosiaan on tämän näköinen riimu. Eli se asettuu tähän päähän näin. Mä joudun äsken vähän pidentää tätä niskaremmiä vielä varmuuden vuoksi, että se mahtuu tukevasti tälle hevoselle, ettei se jää liian pieneksi. Ja kannattaa tehdä ehkä mieluummin vähän liian iso, kun niitä saa aina, kun tehdään rautalangasta metallisolkia. Mä näytän seuraavassa riimussa, miten tehdään, mutta niin niille sitten saa pienennettyä näitä riimuja. Mutta nyt tehdään vielä viimeinen, eli tähän tarvitaan lankaa. Otetaan tästä langasta pienen palasen. Eli leikkaatte tuosta kohtaa. Eli teillä on ton näköinen riimu. Ja sitten tässä on tämä. Joo. Sitten kun täältä tämä on turparemmi. Tämä kohta. Näistä turparemmin. Katsotaan kumpi on turparemmin näistä. Vai oliko se niin? Ei, se on tämä. Joo. Eli näistä turparemmin. Lenksuista voitte laittaa läpi näin. Ensimmäisestä on tulikin jo tuo. Sitten jää tätä toisesta. Jos on niin ahtaat nämä lenksut tai silleen niin, niin pienet välit, niin sitten kannattaa tota, vaikka kuumaliimalla niin kuin sille typistää ne päät. Tää toiselta puolelta lähti tämä. Ja nämä liimataan muutenkin kuumaliimalla. Yhteen. Näin. Sitten tämä toinen langanpätkä täällä. Eli nyt tässä on nämä langanpäät. Niin näihin mä laitan kuumaliimaa. Ja tälleen tämä niinku, typistäminen onnistuu. Eli tuohon laitetaan kuumaliimaa. Sitten odotellaan hetki, että se hetken jäähtyy siinä. Noin. Voidaan kokeilla jo. Sittenhän näin. Noin. Nyt se on tänne. Ton näköinen. Ja nyt teillä on tällainen riimu on valmis, mutta koska eihän sitä hevosta voi pelkällä riimulla taluttaa, niin me tarvitaan myös riimun naru.
Näin. Tänne voi halutessa vielä tehdä tänne. Näihin kohtiin voi tehdä halutessa vielä. Siis tällaiset samanlaiset voi tehdä ja maatilin tehdä tällaiset, koska sitä pysyy tukevammin päässä. Tää miksi voi näinkin mennä. Mut mä tein vielä valmuuden vuoksi tuosta kohtaa. Niinku tuolta. Teen siis sen samantyylisen narun kuin tässä. Ja tehdään sit samalla tänne alle, koska mun tietää nousee liikaa tässä pystyyn. Eli tällä sit tehdään näin. Tosiaan tää riimu on nyt valmis. Eli tämä lenksu, se on samalla kuin tää turpaan kohtaan menevä, laitetaan tuolta noin. Ja nyt meillä on täydellinen riimu ja tätä voi vetää tänne mästi. Tässä on ihan hyvä riimu tuli. Tämän näköinen. Ihan okei, okay. Ihan hieno tuli. Ehkä omaksi tekemässä. Tai ehkä ekaksi riimuksi. Tuli ihan okei. Okay. Mutta joo, eiköhän mennä seuraavaan riimuun. Ja riimun narun voi tehdä ihan kätevästi. Eli sen tekee vaan näin solmi. Ja tää voi halutessaan sitten vielä tälleen nyörittää. Tehdään tosen nyöri tästä. Mut joo, seuraavaan riimuun. Eli tosiaan, nyt tehdään samaan riimu tuossa äsken. Mut mä tein tästä niskaremmistä tahalle ja ison, että me voidaan tehdä se kiristysremmi sitten siihen. Tai se semmonen, että saadaan kiristettyä. Ja joo. Joo. Eiköhän aloita tekemään samalla lailla kuin äskenkin. Tehdään toi riimu. Tän hevosen riimu on nyt valmis. Ja tästä riimusta tuli sen verran sopivan kokoinen, että tätä ei niinkun tarvinnut enää, tälle ei tarvitse tehdä sitä niskettua, ettei ehkä mä tein sitten vaasariimua, niin saat ihan burkeakin, kun mä tein sitä. Mut siis tämmönen, kun liimataan siis tonne, ja sit liimataan tommonen, eli se vaan tehdään tälleen yksinkertaisesti. Se voi tehdä vihdeltä ilman, eli leikkaat tosta palasen. Sitten teet tommosen koukun tuohon niinkun. Ja noin. Ja sit sieltä leikkaatte poikki. Noin. Ja nyt teillä on tommonen koukku, mikä tossa on. Tommonen. Tarkentaako? Ei tietenkään. No, mut tämmönen kuitenkin. Tollanen. Niin, sitten liimaatte sen tähän näin. Ja sitten siinä on tommonen. Ja sitten sen voi sitten laittaa niin kuin noin. Nyt sitten tämmönen. Ja sitten tähän vielä tähän. Ja tässä tämmönen. Niin tähän me laitan tämmönen isompi rinkula. Noin. Otan sieltä yksi isompi rinkula. Sitten se pujotetaan tuolta välistä. Ja sitten nämä noin tuosta. Sitten leikataan nämä täältä päästä leikataan vähän. Ja sitten leikataan ne tuollaiseksi kapeammiksi, että ne mahtuu noista rinkuloista. Noissa vähän pienemmissä. Noin. Sitten tämä pujotetaan täältä ja tämä pujotetaan täältä ja sitten ja tämä pujotetaan täältä. Näin. Sitten sen jälkeen kiristetään ja nämä päät liimataan yhteen. Näin. Ja noin. Ja noin. Jahas. Noin. Sitten tää lähti vähän purkee. Noin. Sitten tässä on riimu. Ja täällä kun on tää rinkula, niin tästä rinkulasta voi sitten vaikka laittaa riimun narun tai jotain vastaavaa. Näin. Eli tää riimu laittaa siis näin. Ja näin.
ja sitten täällä korvan takaa ja sitten taas toisen korvan. Näin. Noin. Asettukohan se nyt hyvin. Sitten oottakas, käyn taas toi tuolta vinkulasta vielä läpi. Noin. Noin. Ja nyt tässä on riimu. Noin. Tästä tuli ehkä vähän iso tämmönen. No en mä tiiä. Tuli nyt niin kauhean, mutta ihan ok. Okei, riimu tuli. Ei ehkä mikään maailman hienoimmat. Ei sen tarvikaan olla. Tällainen riimu. Tuli ehkä vähän niin kuin paksui näistä kohdista. Ja nyt mä vielä vähän laitan sitä paremmin, että se istutuu hepalla vähän paremmin. Noin, ja nyt mä vielä kuvaan sitä. Tuolla näkyy tuon maskahtelupaja, mut tällainen. No niin, tosta tulee sit se. Ja joo, eli tällainen tuli tästä riimusta. Ja ihan okei kai tuli tästä. Mutta joo, eli tällainen riimu. Ja sitten tässä on vielä hyvä puoli se, että tämän saa vielä. Noin. Ottakaa sen. Näin. Ja sen saa sitten täältä auki. Näin. Ja sitten saa sen saa täältä. Näin pois. Ja sitten sitten on tämmönen. Ja näitä voisi aina kokeilla muillekin hepoille, jos ei just sille tekemälle hevoselle. Ja se on tehty. Ja jos se just sille istuu, niin sitten kokeillaan. Voidaan kokeilla muille aina. Eli tällainen riimu tuli tästä. Hepalle. Mä en ehkä tee riimua tällä videolla ainakaan, koska näistä on kuitenkin aika samanlaisia kuin noissa muista, mutta varsariimus tulee ehkä vähän erilainen, niin tää poniriimu olisi kuitenkin ollut vähän samanlainen kuin noiden muiden, ja sitä paitsi sillä on mulle vähän hankala tehdä kuin noille muille tää riimu. Mutta joo, samalla tekniikalla kuitenkin tehdään tällä, joten mennään suoraan varsariimuun, eli tämän riimuun. Mä leikkasin 3 ohutta sukaletta, mutta tästä tuli kaikista ohuin. Eli nyt kun otan tekemään varsariimua, mä tehdään silleen, että tähän ei tule niin paljon lenksyjä, koska tää on varsa. Niin mä ajattelin, että tää voisi niinku täältä, niin tää on yhtenäinen, että tässä ei tule semmoista juttua ollenkaan. Näitä lenksyjä tähän väliin. Eli sit tulee suoraan tämmönen, ja tähän tulee sitten ne semmoset. Ja mä oon aina ennen tehnyt tämmösiä riimuja, niin noista tulee ihan tosi spesiaalisempia riimuja. Eli tämmönen. Ja sitten tulee vaan enää tuo paremmin siihen. Eli tää on ihan yksinkertainen juttu. Eli sitten täältä otetaan näitä lenksuja täältä näin. Ei näin mitään lenksuja, no rinkuloitko? No, ihan sama. Sitten tää pujotetaan täältä. Tää kuumaliimaaminen voi kyllä olla aika vaikeeta, koska tää on niin pieni. Noin. Ja sit kun tää kuumaliima teki, kun mä teen vikan vielä täynnä riimun, niin tuo kuumaliima ehtinyt lämpi, tosta tulee mukavasti. Sitten on oikein kuuma. Noin nyt, eli tälleen. Ja sitten tänne toiseen päähän samalla lailla. Eli tähän ei tuu sit enää kuin tuo paremmin ja silleen. Niin nää on tosi helppo tehdä nää varsariimut, näitä tykkää aina kaikki tehdä. Varmaan. Koska nää on kaikista helpoin tehdä. Mä en aika niinku. Koska nää on kaikista helpoin niinku tehdä. Ja sit vielä toiselle puolelle. Eli näissä on tämmönen. Mutta tässäkin pitää muistaa, että ettei liian iso riimu. Sitten se käy vähän isommalle varsalle. Ja näin. Eli sit laitan tuohon toisenkin päähän se rinkula. Eli nyt tää riimu, kun on liimattu näin, niin täältä välistä pujotetaan tämmönen. Ja sitten kun laitetaan tämä riimu tämän varsan päähän. Näin. Ja näin. Sitten kun nää vielä asetetaan noin, niin tästähän tuli ihan sopiva. Silleen, ettei tässä tarvitse muuta enää liimailla. Kun se tulee täältä tälleen, niin tänne pujotetaan tämmönen rinkula. Näin. Ja sen jälkeen me liimataan tää kiinni.
Näin. Ja tosta laitetaan sitten liimaa. Noin. Ja sit pitäähän puhaltaa, että sit tulee niinku sit se noin. Noin. Tässä on nyt sitten riimu valmiina. Ja Sapsani alkoi taas tuolla juoksentelemaan. Näin. Tämmönen riimu tuli. Tää on kaikista simppeläinen riimu. Ja nopein tehdä. Ja tää on tällainen riimu. Eli kaikista simppeläinen nopein. Tämmönen voi tehdä aikuisellekin hevoselle. Tai isolle hevoselle voi tehdä kaikille tämmösen riimun. Että jos haluaa päästä vaan nopeasti tekemään. Tää on vaan miksi nopeasti. Ja sitten tässä voidaan laittaa se riimu. Tämmönen. Kaasariimu on aika kätevä tehdä ja helppo ja nopea. Ja aika sopivan näköinenkin vielä. Ja tästä pääsee taluttaa. Eli tämmöset kolme riimua tuli, eli kolme erilaista riimutekniikkaa. Ja joo. Ja nyt mä siivoon itse ja kuvataan tämän videon loppukohtaus. Ja joo. Hevosen riimu näyttää tosiaan siis tältä. Täällä on kaksi tämmöistä kiristysjuttua, joka kiristyy sen hevosen pään mukaan. Eli tää on aika kätevä silleen. Sitten tää laitetaan näin, tää riimu. Ja tässä ei tosiaan siis oo mitään klipsua tai mitään rinkulaa, minkä avulla tää voisi niinku sitten, että mistä tää sitten laitetaan se riimun naru. Ja tämä kohta laitetaan tänne. Näin. Ja tosta laitetaan sitten se riimunnaru. Ja täällä mulla on yksi riimunnaru, minkä mä tein. Niin tämä laitetaan. Pujotetaan täältä näin. Näin. Se ei nyt kyllä mennä ihan täydellisesti, mutta tälleen. Toi pää pitäisi leikkaa tuossa pois. Mutta tällä niin sitä voi tällä niin kuin talutella. Ja tällä tää kiristyy. Tää on ihan hyvä riimu. Ja tuon tää pois tästä näin. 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 Eli tällainen riimu. Ja tää tulee sitten täältä näin. Eli eka on tommonen riimu. Sitten seuraava riimu on tän hevosen riimu. Tai käytä jollakin mullekin. Eli tällainen. Ja tämä tosiaan on tällainen riimu, että sen saa myös täältä auki. Tällainen. Ja täällä on tämmönen rinkula, missä sitten laitetaan riimun nauha. Eli tää laitetaan näin tälle hevoselle. Näin ja näin. Sitten täältä laitetaan tosta rinkulasta, pujotetaan, noin. Jos se nyt vaan suostuisi menemään siitä. Noin. Ja sieltä se sitten menee. Eli tällainen. Tällainen riimu. Joo, eli tällainen. Ja sitten vielä tämä varsan riimu. Eli tämän varsan riimu. Eli tällainen riimu. Ja tämä kiristyy sitten varsan pään koon mukaan. Näin. Tällainen. Ja tuosta laitetaan sitten riimun naru. Tuossa on tämmönen lenkki. Eli rinkula. Näin. Eli tällaiset riimut. Tää yksi ei saanut riimua, koska tällä olisi pitänyt ehkä ommella se riimu, mutta mä, koska mun mielestä ne on paljon helpompi ja helpompi korjatakin vielä sellaiset kuumalimalla tehdyt. Mut tällaisia riimuja tuli tälle porukalle ja muistakaa vain peukkupissa, haluatte lisätä siis askarteluvideoita ja haluatte lisää, että ensi videossa voisi vaikka askarella
Tai seuraavassa askarteluvideossa, missä mä askartelen CClle, voisin vaikka tehdä loimia tai jopa suitsia ja satuloita ja pinteleitä ja tällaisia. Eli muistakaa vain ne peukkuupi siis pystyyn, jos haluatte sellaisia videoita. Ja muistakaa tilata mun kanavat alhaalta tilauksissa. Ja sitä taas tuolla ensi video. Moi moi!